äänestykseen. Kyberturvallisuuden professorin mielestä äänestämistä ei kannata digitalisoida. Hallitus on päättänyt selvityttää, voitaisiinko Suomessa siirtyä nettiäänestykseen kaikissa vaaleissa. Lyijykynä ja paperilappu olisivat yhä käytössä, mutta rinnalle tuotaisiin sähköinen äänestys. Se mahdollinen hyöty olisi se, että ihmiset kokisivat helpommaksi äänestää. Siitähän lähdetään, erityisesti nuorille ihmisille, että tämä voisi olla luonteva tapa vaikuttaa. Mutta tietysti sitten myöskin täytyisi miettiä, että mitä vaikutuksia siellä olisi ihmisten luottamukselle vaaleihin. Nettiäänestyksessä kriittisin kohta on äänestäjän tunnistaminen ja tietojen siirtäminen tietokantaan. Sen jälkeen on vielä 3 vaaratekijää, nettihyökkäys, häirintä ja peukalointi. Kyberturvallisuuden professori on kovin epäileväinen. Ehkä näin digitalisoinnin keskellä voisi myös kysyä, että onko asioita, joita ei välttämättä kannata digitalisoida. Ja kyllä minä tässä tällä hetkellä lasken tämän sähköisen äänestämisen siihen ei-välttämättömien digitalisoitavien asioiden piiriin. Yhdysvalloissa presidentti Barack Obama odottaa selvitystä siitä, yrittikö Venäjä vaikuttaa presidentinvaalitulokseen. Rapakon takana pohditaan, peukaloitiinko vaalikoneäänestyksen tulosta ja oliko Venäjä syypää demokraattiehdokas Hillary Clintonin sähköpostin vuotoon. Kun on selkeitä merkkejä maailmalta siitä, että ulkopuolelta halutaan demokraattisiin vaaleihin ja ennen kaikkea ihmisten luottamukseen siitä vaalien lopputulokseen niin vaikuttaa, niin sekin on mielestäni asia, joka tässä pitää ottaa huomioon. Äänestyskoneita kokeiltiin viimeksi kuntavaaleissa 2008 ja vaali jouduttiin uusimaan kaikissa kokeilukunnissa, Karkkilassa, Kauniaisissa ja Vihdissä, koska 200 ääntä jäi kirjautumatta järjestelmään. Nyt nettiäänestyksen suunnittelu aloitetaan oikeusministeriössä taas nollasta. Yhdysvalloissa on